Musto ive köhtu hätkähtsenu pala ritturiitusta. Tadli markkansa ja utsaläyti, kosta outomerkkan niilläs Holmberg vai tiutoit ja juikai. Ritturintu-festival arne juvoo jöhi keesi söinimäänu pelimuttoosta olmaiväkkistä kaivuonasta. Know what I love about here? You guys know about indigenous people of Australia. Ohtataan ive vältuartistin lai Baker Boy kiili aboriginal rappar Australiasta. Suu joukku maatiise tanssat ja tanssattiin ketcheit. Maata sämmili nuut kotsotum syydistaansast orni kuursa, mutta muutoi tanssam stiillä lai aipas riia. Työjiseminar ohtavuodast lai meittei tuotti Dreamers chaitalta. Ohta tuojariin lai aanarlas Annina Turunen kiili tuojum eromas silhe. Ive tave alka-almuke liiji taantove kieltäsämmili ja nuorttali. Ruosapele säämist liiji ennuu tuojii vyöptee, mutta lävurtuu ehitist markkansa ja jävuskuodii. Festivalkuaulust kaunui meittei shattokärti, mas tollii kuursait. Työhin ainoa meittei räytee pääji. Taan ive uainin näällä liijii nupalo purjas kärpät, jengamera rittoost. Taan kuaulu ärpivuovalas kualastem kärpää kotsote Nordland kärpisin. Tyyva kyty, adai tuuva neitä, livuosmus ja äinoon nisson joukku, mii laulu almuoläyt pökalmas tuuva juuta laulum. Ärpivuova lauttot lilmas kieltum nisoniin. Lävurtuu ehitist ulmuh tjokkani kultalit artistit vältuläyti outan. Oinim näällä meittei graffiti taiduu. Meittei anaraskielä kuului vältuläytist, ko amok outast Circumpolar Hip Hop Collaborationin lailla vurtuu majemus outon pyöhtee. Lävustallan koulust juuflehpi stiikki tapase peivi IV-träi.